Mä oon ollut monessa tosi tehottomassa tiimissä. Siis tiedättekö, asioista tulee tosi monimutkaisia ja ihmiset supattaa selän takana ja niin poispäin. Siis kaikki kyllä yrittää tosi hienosti, mutta se tiimikemia, se on aika mystinen juttu. Mä oon just tähän tehty Smooth-tiimisen verkkopalvelu. Se auttaa tiimiä tutustumaan toisiinsa ja se kehittää luottamusta ja tiimikemiaa. Se toimii lähitiimeissä ja etätiimeissä ja meillä on jopa skeptikkotakuu. Tämä on nimittäin mukavaa tekemistä ja se ei vaivaannuta edes epäilijöitä. Tsekakkaa smoothteam.fi.